meillä oli silloin siinä rata-aukiolla, missä suurin ryväs sairastumisia tapahtuikin, niin noin 270 työntekijää ja siitä taisi lähes 150 oireilla ja noin 50 sairastui sitten eriasteisesti. Astmatapauksia ja astman pahenemisia taisi tulla yli 20. Siinä se aika isoja lukujahan ne on ja muualla on ihan, en mä usko sitä sen kummemmaksi tilannetta. Jyväskylässä esimerkiksi on myös poliisilla ollut pitkiä aikoja silmäongelmia, niin siellä on myös paljon sairastuneita. Ja kyllähän se tilanne on valtakunnallisestikin meidän organisaation kannalta erittäin hankala. Että näitä silmäongelmia on hyvin monessa paikassa ja se rasittaa henkilöstöä ja työnantajaa ihan samalla lailla. Että nämä on kuitenkin, me nähdään nämä työt semmoisena tärkeinä yhteiskunnallisina asioina, jotka täytyy tehdä. Ja tavallaan se saa myös aikaan sitten sen, että meillä henkilöstö venyy, on valmis venymään, tulee töihin vaikka vähän huonoa olla. Ja se taas sitten aiheuttaa pahimmillaan sitten sen pysyvän sairastumisen. Että näinhän se on, että yleensä ne tunnolliset sairastuu näissä asioissa, valitettavasti näin, mikäli tilannetta ei ajoissa saa korjattua. No kyllähän se meillä vaikuttaa hyvinkin paljon. Esimerkiksi jos ajatellaan meidän osalta, meillä on tällä hetkellä toiminnot levällään pitkin kaupunkia. Itse työskentelen vanhan S-Marketin yläkerrassa, niin ei se ehkä ole ihan sellainen tila, mikä paras poliisitoiminnallisesti on. Meidän ilmoitukset, asiakaspalvelutilat on siinä samassa entisessä S-Marketissa. Poliisivankila, missä säilytetään kiinni otettuja, on Haukiputaalla, sinne on 25 kilometriä. Niin ensinhän, ja se kun tulee, sielläkin on kapasiteettia normaaliin tähän Oulun poliisivankilan kapasiteettiin. Muistelen, että se on noin 30% sitä kapasiteetista, mikä meillä pitäisi olla. Ja sehän aina poliisipartio sitten ajaa sinne viemään asiakkaat ensimmäisenä, kun se henkilö otetaan kiinni. Ja sitten jos on tutkijalla rikosilmoitus, jossa täytyy henkilöä kuulla, niin sen jälkeen se rikostutkija ajaa myös sinne. Että jos aikaisemmin normaalitilanteessa meillä meni 20 minuuttia lyhyen kuulusteluun, niin nyt me ei olla 20 minuutissa edes perillä. Eli se on noin pyöreästi, ei alta tunnin. Ja sen jälkeen, kun se vähäinen määrä, mitä siellä on siinä Haukiputaalla, tulee täyteen, niin sitten ajetaan Raaheen vajaa 80 kilometriä, Kemi vajaa 100, Ylivieska 130, Kokkolasta on puhuttu, kertaakaan ei ole vielä viety, mutta sinne tuleekin yli 200 kilometriä. Että kyllä ne aika isoja vaikeuksia tuo meille ja kaikki nuo tilat, ne on liian pienet ja epäkäytännölliset siihen meidän työhön ja autojen säilytykset. Meidän autot on kuitenkin semmoisia tavallaan työn kannalta elintärkeitä, että päästään liikkeelle, niin ne on, jos on sillä lumikasoissa talvellakin ja ei lähde käyntiin, niin kyllä se aika hankalaa on. Onhan niitä poliisia näiden sisäilmaoireiden vuoksikin jo työkyvyttöminä, osa eläkkeellä ja osa sitten muuten pois töistä. Niin ja onhan meillä tietysti, jos mietitään meidän organisaation ongelmat, niin nehän vaikuttaa kaikkiin meihin yhteiskunnassa, koska me tehdään työtä yhteiskunnan hyväksi. Se on semmoinen asia, mikä toivon mukaan saataisiin nämä asiat kuntoon ja pystyttäisiin tekemään se työ niin hyvin kuin me itsekin toivotaan, että pystyttäisiin tekemään. Valtakunnallisestihan eipä niitä taida jos poliisilaitoksia ajatellaan, niin meillä yhtään poliisilaitosta olla Suomessa, jossa ei sisäilmaongelmia olisi. Meillä on Oulussa useammassa toimipisteessä ja sehän vaikuttaa meidän työn tekemiseen hirveän paljon. Tehtäväsidonnaisuudet partioilla pitenee tosi paljon, se on ihan tilastoistakin todettavissa. Ja poliisi ajelee tuolla varmaan sen Nelostiellä ja Kasitiellä Raahen suuntaan niin, ja Oulusta Haukiputalle, niin siellä varmaan poliisin näkyvyys on lisääntynyt, kun entistä enemmän ajellaan sitä moottoritietä ees taas, mutta että ei se ehkä ole se paikka välttämättä, missä se ihmiset kokisivat, että poliisin tulisi olla ja missä me haluaisimme olla. No meillä on tehty työnantaja ollut sinällään meillä suopea tässä asiassa, että meillä on saatu tehty erityisjärjestelyjä. Meillä on ihmisiä
on tekee ihan täysin etätöitä. Osa, jotka ei pysty enää tulemaan noihin tiloihin altistumisen ja sairastumisen vuoksi. Ja sitten on osittaisia etätyötä ja ihmisiä on siirtynyt tekemään eri paikkoihin tai erilaisia töitä. Meillä on tehty tosi paljon järjestelyitä, mutta se on sitten tavallaan siitä työnantajasta ja siitä poliisiyksiköstä kiinni, minkä verran heillä on mahdollisuuksia järjestää, koska työnantajallekin se vaatii järjestelyä ja siitä täytyy Oulun poliisilaitokselle antaa kiitosta, että meillä on kyllä tosi hienosti järjestetty asioita. On pyritty tukemaan sitä työssäkäyntiä, mikä on tosi tärkeää, että ihminen saa kuitenkin käydä töissä. Meilläkin kuitenkin henkilöstö on semmoista, joka pitää työstään ja haluaa käydä töissä ja ymmärrämme tavallaan, kaikki ymmärtää sen työn tärkeyden ja poliisihan on lähtökohtaisesti valmis yhteiskunnan vuoksi henkensä tai terveytensä antamaan, mutta että se mikä tuntuu meistä henkilöstön näkökulmasta hassulta, että se tulee tällä lailla, että se tulee toimitilasta, eikä niinkään siitä fyysisestä uhasta tai väkivallasta, mitä töissä kohdataan, niin se on semmoinen, mikä meillä kyllä hämmästyttää, että tämmöisiä asioita ei saa kuntoon, että se tulee tätä kautta sitten. Tämä tuntuu välillä se suuri uhka tällä hetkellä. Ei nyt ehkä ihan suuri, mutta kuitenkin niin iso uhka, mitä me nähdään näin. Sairauslomiahan meillä oli eniten silloin 2016-2017 aikaan, kun oltiin vielä siellä Rataukiolla vanhassa poliisiasemalla ja siellä aloitettiin se remontti ja silloin oli paljon sairauslomia. Nyt ne on vähentynyt, kun meillä on päästy parempiin tiloihin ja on näitä järjestelyjä tehty, millä on pystynyt osa sairausloman sijasta käymään töissä. Siitä on ollut tosi paljon hyötyä meille että työnantaja on ollut valmis järjestelemään näitä töitä. Ihmiset on pystynyt sairausloman sieltä käymään töissä. Se on nykypäivänä, kun meillä on järjestelmät semmoisia varmasti muissakin ammateissa, mutta meilläkin pystytään kyllä tarvittaessa jossain määrin järjestelemään, muokkaamaan töitä sillä semmoiseksi, että ne onnistuu työt vaikka sitten etänä tai eri paikoista. Töitä voidaan siirrellä, ihmisiä ehkä on hankalampi siirrellä kovin pitkiä matkoja, mutta töitä voidaan siirtää pitkiäkin matkoja. Niin onhan niitä meidänkin organisaatiossa tai meidänkin organisaation suuntaan jossain vaiheessa on ollut vähän semmoisia puheita, että nämä ei ole todellisia ongelmia, vaan se on enemmän semmoista pelkoa ja hysteriaa nämä sisäilmaongelmat ja oireet, mitä ne aiheuttaa, mutta kyllä minä näkisin, että poliisihallinto nyt ei meidän hallinnossa ei hirveän hysteerisiä ihmisiä olla. Meillä on henkilöstöstä suuri osa miehiä ja ei se ole, jotenkin tuntuu, että se ei oikein tuommoinen hysteerisuus ja sovi siihen meidän ammattiin. Kuitenkin poliisi on usein se toimija, joka, mä oon kuullut semmoisen sanonnan, että poliisi juoksee sinne, mistä muut juoksevat pois. Kyllä siellä niin sanotusti hyväkuntoisia huippu-urheilijoita, jotka on ollut kovissakin paikoissa. Oulussakin on paljon tapahtunut. Niin kyllä ne vaan muuttuu heikoksi ja pehmoseksi näissä, kun oikein huonot olosuhteet laitetaan, niin näin valitettavasti on, että siellä huippukuntainen urheilija peffi kun puolitetaan, niin se on huonossa kunnossa. Joo, keväällä 2018 sain tästä työsuojeluvaltuutetun tehtävän ansiokkaasta hoitamisesta poliisihopeisen ansiomitalin. Sen poliisiylijohtaja myöntää poliisipäällikön esityksestä ja poliisipäällikkö minulle oli sitä esittänyt, kun hän ei ollut tyytyväinen minun työpanokseen tässä meidän Rata-aukion asiassa. Ja kyllähän se hienolta tuntuu, että työnantaja arvostaa työtä ja kova työhän tässä on ollut kyllä, että ei voi kyllä sitä kiistää, että 2016-2017, kun meillä oli niin sanotusti kriisi pahimmillaan, niin kyllähän se tietenkin
kotonakin koetteli varmasti perhettä, että täytyy heillekin tunnustusta antaa, että ovat jaksaneet tukea tässä kovassa työssä, mikä tehtiin. Että ei sitä ilman sen perheen tukea olisi varmaan jaksanutkaan. Näin se on. Mutta sehän on sitä semmoista peruspuurtamista pääasiassa, eli ihan kokouksissa istumista, mutta se ehkä, mitä minä erityisesti olen tehnyt tässä ja muussa työssä, niin on se semmoinen periksi antamattomuus. Tämä on semmoista vähän tuulimyllyjä vastaan taistelua ollut niin siinä yleensä tahtoo olla aina tappiolla, mutta ei kärsi antaa periksi. Se on se tie menestymiseen, että ei anneta periksi. Niin, sehän on hankalia tilanteita. Siinä herkästi menee ihmisten väliseksi tavallaan henkilöityy, menee riitelyksi. Niin kuitenkin minun mielestä se oleellisin asia on se yhteistyö työnantajan ja henkilöstön ja henkilöstöedustajien välillä, koska se on kuitenkin yhteinen asia. Kiinteistöomistaja myös tietenkin on hyvä, jos koko porukka 300 siinä saa aidosti pyritään löytämään ratkaisuja, se on paras vaihtoehto. Se on mun mielestä se tärkeä yhteistyö ja tietenkin toimijoiden osalta se periksi antamattomuus ja mikä mun mielestä on tärkeää, viestintä avointa. Eli se, että salataan tutkimustuloksia tai muita, niitä ei kerrota, niin se ei lisää luottamusta ja tavallaan se tahtoo olla tässä viestinnässä se, että jos tulee tämmöisiä tietotyhjiöitä, niin ne tahtoo täyttyä. Ja silloin tavallaan se viesti voi olla, se totuus voi olla ihan jotain muuta kuin oikea totuus. Totta kai tämmöisten tulosten tulkitseminen vaatii osaamista, että siinä täytyy tietysti huomioida myös se, että täytyy olla asiantuntija mukaan, joka osaa vastata kysymyksiin. Mutta salailu ei yleensä minun mielestä johda hyviin lopputuloksiin. Tärkeää on minun mielestä myös se, että henkilöstöedustajana, työsuojeluvaltuutettuna kuuntelen ihmisiä, juttelen ihmisten kanssa, saan heiltä sen viestin, minkälaisia oireita heillä on, missä he näkevät, kokevat ongelmia ja vien sen tiedon sitten eteenpäin. Se on se tärkeä asia, että välitetään se viesti. Vaikka aina se viestinviejän tehtävä ei niin mukava ja hauska olekaan, niin kuitenkin se on tehtävä ja täytyy pyrkiä sovinnollisesti ja yhteistyössä asioita hoitamaan ja esittämään asiat siten, että se ei henkilöityisi millään tavalla se asia, että se ei ole kenenkään etu. Kyllä, tietenkin se on toisaalta voi olla, ja se on hankalaa, se on aivan totta, se vaatii kyllä siinä vaiheessa, jos työsuojeluvaltuutettu itsekin kärsii esimerkiksi vaikka juuri sisäilmaongelmista ja sitä viestiä viet, niin se tavallaan silloin vaatii aina vähän keskittymistä ennen palaveria ja tapaamisia, että asian pystyy esittämään sillä lailla asiapohjalta, koska asiattomuus ei johda kyllä hyviin lopputuloksiin.